Anna, mä oon terveydenhoitaja-opiskelija Oulun ammattikorkeakoulusta. Ja minä olen Miina ja minä olen samasta koulusta terveydenhoitaja-opiskelija. Ja monimuoto-opiskelijoita ollaan. Ja meillä on molemmilla taustalla kätilön tutkinnot. Ja ollaan myöskin tehty molemmat kätilön töitä tässä ennen opiskeluja. Me päädyttiin Terva-akatemiaan tekemään meidän työterveyshuollon harjoittelua ihan sähköpostin perusteella. Meidän työterveyshuollon opettaja lähetti meille sähköpostia, että nyt olisi mahdollisuus tehdä meidän harkka tämmöisessä hankkeessa. Terva-akatemiassa osuuskuntaprojekti Aitta oli meidän harjoittelupaikka. Siellä Terva-akatemiassa tämmöinen sote-tiimi, niin osa tätä tiimiä. Oltiin osa tiimiä ja yhdessä tehtiin tämmöinen projekti. Osuuskuntaprojekti Aitan kanssa me lähdettiin kehittelemään tämmöistä projektia ja projektin piti suuntautua tosiaan sosiaali- ja terveysalan puolelle liittyen meidän tähän työterveysharjoitteluun. Ja siitä me sitten ensimmäisen kerran jälkeen ruvettiin pohtimaan, että mikä se mahtaisi olla semmoinen, mikä mukavasti liippaisi tätä meidänkin harjoitteluaihetta. Eli ajatuksena oli, että lähdetään vähän niin kuin tuotteistamaan sitä meidän omaa osaamista ja sitten tavoite oli, että siinä projektissa ja lopputuloksessa näkyisi sitten tämä työterveyshuollon näkökulma. Ja monen idean jälkeen me sitten päädyttiin tämmöisille työikäisille mahdollisesti yksinyrittäjän naisille järjestettävään hyvinvointitapahtumaan. Meidän tapahtuma oli tämmöinen monipuolinen paketti hyvinvointia ja meillä oli eri alojen puhujia. Siellä oli rentoutumisesta ja itsensä johtamisesta ja verkostoitumisesta puhujat. Ja sitten meillä oli siellä erilaisia hyvinvointiin liittyviä pisteitä. Siellä oli fysioterapeuttiopiskelijat InBody-mittausta tekemässä ja sitten siellä oli Oulun kosmetologikoululta oli opiskelijoita tekemässä pieniä tämmöisiä hemmotteluhoitoja. Ja sitten meillä oli siellä vielä lisäksi herkuttelua varten kakkupuffetti. Hyvinvointipäivään osallistui semmoinen noin 80 naisyrittäjää tästä Oulun alueelta. Kyllä, ja tapahtuma oli kyllä oikein mukava ja onnistunut. Paljon ollaan saatu hyvää palautetta siitä. Opittiin järjestämään tapahtuma alusta loppuun, että siinä oli monenlaisia semmoisia vaiheita, mitä ei ollut aikaisemmin tullut edes ajatelleeksi. Niin uusia juttuja ihan projektityöskentelystä ja tiimityöskentelystä ja markkinoinnista ja kaikenlaisesta semmoista, mitä ei kyllä sosiaalialan puolella opiskella. Kyllä, ja lehdistötiedotetta kirjoiteltiin. Ja me pidettiin myös terva-akatemialaisille tämmöinen pajatunti työterveyshuollon merkityksestä ja kuinka hankkia yrittäjänä työterveyshuolto työntekijöille. Joo, erityisesti niin kuin perehdyttiin siihen juuri niin kuin yrittäjän näkökulmaa, että miksi yksinyrittäjän pitäisi hankkia työterveyshuolto ja mitä sitten, jos on yrittäjällä enemmän työntekijöitä, niin tämmöisiin asioihin. Aika paljonkin, varmaan ainakin semmoisia yrittäjälle tarpeellisia taitoja, ehkä semmoista pitkäjänteisyyttä ja uskoa siihen omaan juttuun, että vaikka välillä oli semmoinen tunne, että tästä ei tule niinku mitään, niin ehkä se usko siihen, että tämä on oikeasti hyvä juttu ja usko siihen omaan tekemiseen. Minusta tuntuu, että tässä projektin aikana opittiin kyllä kovasti myöskin verkostoitumisen tärkeyttä. Paljon opittiin somemarkkinoinnista ja sisällöntuotannosta. Ja sitten ehkä semmoinen itseohjautuvuus, itsensä johtaminen jopa, että itse päätettiin, koska tehdään, mitä tehdään, milloinka tavataan ja suunniteltiin koko projekti alusta loppuun itse. Joo, mehän saatiin tämän projektin myötä nyt sitten hyväksi luettua meidän työterveyshuollon harjoittelu. 6 opintopistettä siis yhteensä saatiin tästä projektista. Se, että me toteutettiin tämä meidän työterveyden harjoittelu tässä hankkeessa, niin se mahdollisti meille sen, että me päästään valmistumaan aikataulussa, koska työterveyshuollon harjoittelupaikat on tosi tiukassa Oulun seudulla.